Silloin Augustus, joka oli niin kuin keisarina, antoi käskyn, että jengi koko valtakunnassa tarvii pistää sille veron. Tämä oli eka kerta, kun se verotti. Ja silloin tämä Quirinius oli Syyriassa dirikana. Kaikki jengi lähti hoitaa hommat verovirastoon, jokainen omaan stadiinsa. Niin toi Joosefikin lähti Galileasta Nazaret Citystä ja meni kynittäväksi Juudean Daavidin stadiin, koska se kuului Daavidin porukoihin. Se tsöräsi sinne yhdessä Maria, sen Gimma-friendin kanssa, joka venas baby. Ja kun oli siellä, se Maria alkoi synnyttää. Se oli sen eka ja se oli kundi, siis se skidi. Maria pisti sille kapalot ja duunas sen seimeen, koska ne ei päässyt paikalliseen motelliin, kun se oli ihan täysi. No siellä lähellä oli jotain ihme paimeni yöllä tsiikaa niiden elukoita. Ja äkkiä niiden edessä stondas Herran enkeli ja Herran lysis ympäröillä. Mut se enkuli alkoi heittää läppää. Ei mitään hämminkin heille. Mä ilmoitan teille karseen ilon ja se koskee koko jengi. Just tänään teille on Daavidin stadissa syntynyt vapahtaja. Se on Kristus. Tämä on teille niin kuin merkkinä. Se skidi bunkkaa seivessä pamperseissa. Ja samalla hetkellä enkelin ympärillä oli tosi hevi taivaallinen sotajengi, joka praises the Lord ja sanoi, Jumalan on kunnia ylhäällä ja rauha täällä alhaalla meikäläisten joukossa, joita se dikkaa. Kun enkelit silppas takas taivaaseen, paimenet funtsi. Let's go to Bethlehem. Siellä me nähdään, mikä homma tää oikein on. Tää, mistä Herra meille kertoo. Ne lähti kiitään ja löysi Marian ja Joosefin ja sen skidin, joka bunkkas seinässä. Kun ne näki tän, ne kertoi kaiken, mitä ne tiesisikin. Jokainen, joka kuuli paimenten jutut, oli ihan ulalla. Mutta Maria stikkasi kaikki sanat ja häpenimit sydämeensä ja funtsi siellä näitä juttuja. Paimenet lähti takas ja ne kiitti mennessään Jumalaa siitä, minkä ne oli kuullut ja mitä nähnyt. Kaikki oli just niin siistiä, kun niille oli sanottu.